No niin, keskellä yötä taas pelaillaan Jedi Knight 2. Eli uutena Force... Forcena saadaan Force Speed Rank 3. Jota tässä kentässä ilmeisesti tarvitaan aika paljon. En mä kyllä siis nyt ois tarvinnut, mutta testataan nyt. Noin ikkästi. ilmeisesti mä sain hiililevel 2. Jos mä nyt käsitin oikein, koska tää ei mennyt maahan enää. Joo, vaikka sekin on rank 2, no on hyvä juttu. Ei tarvi enää venailla sitä. Elikkä tähän save toho ja mennään tuolla speedillä tosta beamista ohi. Noin. Ei oo mitään sanaa tuota speediä vastaan. Se on vähän tommon hätävaratemppu. Jos ei muuten pärjää noita jedejä vastaan, niin ottaa ton speedin käyttöön, niin varmaan pärjää. Kato nyt! Ei oo mitään sanaa tuota vastaan. Ota noi kristallit tosta. Tiedä mitä sen auttaa. Ja sitten otetaan tota Forcea pikkusen takaisin, koska se on lopussa. Mä vieläkään vissiin saa sitä Strong Labors, Lightsaber Stylea. En saa. Harmi sinänsä, tykkään kovasti. Tuleeko tosta biimiä? Tuleeko siitä biimiä? Tuleeko? Ei näy. Tulehan siitä. Olipas pitkä tuo tauko. Nyt oikein muistan, että tässä piti vissiin jatkaa tuonne suoraan. Mä en kyllä ihan varmaa muista tästä kentästä paljon yhtään mitään. Tuisko se uudestaan? Ihan kivasti nyt. Joo, hei. Tule. Saan puhua ihan randomista. Hei, tuis nyt. Eikö sä tuu ollenkaan? Mä uskon, noni. Mennään tänne, katsomaan mitä täällä on. Taas yksi jedi siellä odottaa meitä. Se on siinä. Näistä jedeistä ei ole paljon vastusta. Ui, mä siellä väliin. Tonne ilmeisesti pitää hypätä. Noin, sitten mennään. Sammuttiko se kaikki noin? Näinhän se teki. Näinhän siinä kävi. Eli kaikki noi laaserit on sammutettu. Joka tarkoittaa sitä, että voisin periaatteessa alkaa etsiä salapaikkoja täältä. Mutta onko se sitten kovin järkevää? Aha, tää meni suoraan alkuun. No täällä ei vissiin paljon salapaikkoa löydy. Koko ajan katselen tonne ylöspäin, että onko jotain reittiä. Siellä ei oo mitään. Entäs täällä? No, se menee vaan tähän. Eli ei siis mitään. No niin, saa hypätä. Siellä käy mun mitään. Olen aika hukassa. Okei, okay, tossa on tommonen juttu, mut... Siinä ei oo mitään. Vähän kumma tämmöinen syvänne tässä. No se varmaan pystyy mennä piiloomaan. Ehkä. En tiedä. Täällä piti olla joku kolo tuolla katossa jossain näissä suoralla. Tossa missä. Joo. Mä oon sen... Oi. Sieltä tulee tommonen! Joka kuolee saman tien. Don't fuck with Kalgatarn! Kärsittävä paikka pomppia. Ei, älä hyppää alas! Noni. Joo, tää on tää kenttä, selvä. Ui vitsi, siinä kenttä mun laser. Se ei oo käynyt ilmeisesti. Okei. Okay. On se käynyt, ai. Mitenköhän mä tän hoitaisin, koska toi... Jos mä pistän ton speedin käyttöön, niin se on taas semmoista...
just tämmöstä. Mä en tiedä yhtään missä mä oon menossa. Nyt mun loppu Forza kokonaan. Jee, jee. Hohojakka. Otas uus saveä. Ai se, sekin. Joo, okei. It's a rebel! Ei oo edelleenkään sitä voimaa heittää tasapeliin. Tapetaan sitten näin. Helvetin. Onko siellä joku salapaikka? Olisiko täällä joku salapaikka? Näyttäis vähän semmoselta, että tää vois olla. Kaili kyykkii joka helvetin kulma, mutta ei se löyä mitään ikinä. Epäkäytännöllistä. Erittäin epäkäytännöllistä. Ai tää kohta. Selvä juttu. Mikä olisi yhtä turhauttavampaa kuin juosta tommosen helvetin laserpölkyn päällä. Siinä on vähän energiaa lisää saadaan tosta. Mun pitää ilmeisesti hypätä tonne alas jotenkin ehkä. Jos arvataan tälleen kylmästi. Otetaan vaan energiat täyteen. Noin. Vähän sattu, mutta... Ei kailii paljon tommoset pienet pudotukset. Haittaa. Mihin tässä piti mennä? Ton. Tietenkin, mistä niitä kuteja lentää. Mennään taas alaspäin. Täällä ei oo mitään mainitsemisen arvosta. Ei edes. Missä ne kaikki patterit on? Siis nää Megaman kannat. Mitä niille tapahtui? Tuliks Megaman ja pölli ne pois? Mut eihän se ois yhtään reilu. Megaman tykkää minusta. Ainakin niin mä luulin ennen. Ehkä se kaikki oli vain pelkkää kusetusta. Sinne jatketaan. Ei pitänyt painaa kyllä Force Speedia päälle, mutta no... Näin kivasti tässä mennään sitten aivan sekaisin. Tuo vähän näyttää siltä, että Kaili ottaa jotain sieniä ja sit se näki sitten sen menevän noin nopeasti. Vähän niinku sama asia. Mennäs tosta tuli. No niin, pilotit. Rakkaat pilottini. Minä lupasin kerran silloin aikoinani, että minä kuristaisin teidät paskiaiset hengiltä. Tiedätkö mitä? Mulla on Forza Grippi level 3. Ei muuten oo. Ei oo. Eihän se oo. Eihän. Ei. Mä olisin muuten pystynyt liikuttaa sit. Niin oisit. Joo. No, joo. Ei se sit ollu kolmonen. My bad, my bad, my bad. Tuonne mennään sitten katsomaan mitä täällä ihme paikassa löytyy. Tommonen energiajuttu, jonka päälle mä en halua koskea. Taas potentiaalinen salapaikka. Onko täällä jossain salapaikka? Please, löytyykö täällä salapaikka jossain? Mä haluun salapaikkaa nyt. No kun ei täydä ole minulle salapaikkaa missään. Olis paljon hauskempaa, kun löytyis tälle kaille muutama salapaikka. Hei! Se oli vähän hidas Stormtrooper, niin se vaan katseli, että mitä tapahtui vieressä. Noin, kuolee noin. Pilotit siitäkin ei olisi päässyt. Tietenkin olisi päässyt. Kovasti se kuti lentää, mutta teillä on kyllä varsinaisen paska sihti edelleen. Se ei ole parantunut mihinkään. Tuosta hypätään tonne. Oh. Ah, checkpoint. Hei, osu! Kaili, mitä sä teet? Älä näyttele valosapeliä sille kuin tapassa.
Vaikka onkin hieno vehe, mut ei sit tarvit tolle esitellä. Joo, menkäs tota... Menkäs pois tieltä, pip. Mä vihaan tätä kohtaa yli kaikki. Onks tää mitään salapaikan tynkää, oisko? Ei. Noin. Noin, ja sit sieltä menee yksi jedi taas. Saisin puskettua sen tonne... laaserin keskelle.